Ei se ihan pysty. Ja näin miehet lähtevät matkaan ja taistelu alkaa. Ei tajunnut mitä. Mikä vikaa? Äskeisen juoksun voittaja oli siis Samuli Manninen. Hiljaa. Aika hänelle 2:05 Eihän tuo. ja 10. Tuossa on vaikea se joutua tuohon sumppumaan. Näin sitten yhtenä ryhmänä mennään tuolta takasuoraan. Niin kuin tietysti 800 hyvin tyypillistä juoksussa onkin, että Tää ulkokartta taas. ryhmä kasaantuu. Näin sitten tullaan etusuoralle ja samalla tietysti toisella kertaa ollaankin sitten jo maaliin tulossa. 3:19 taitaisi olla tuon juoksijan numero, jos sellainen löytyisi, mutta Ei kaartassa ikinä. Nyt se saisi kiristettyä. se varmasti oli 3:39, sitten täytyy olla, jolloin hän olisi sitten Bengtsson. Se on mielenvikainen 300. Tuossa maalin edessä sitten nähdään. Nyt kuitenkin siellä alkaa niin tapahtua pientä eroa tuossa juoksijan Juho! joukossa. Hyvin jaksanut. Kylveti liian hiljaa tuo alla. 3 miehen kärki on muodostumassa. Vettä kovempaa kuin eka. Tässä lopussa on nyt siinä syntyy siihenkin eroja, eli jää 2 miestä, jotka sitten vielä pystyvät tästä kilpailemaan tästä voitosta. Juho! Juho! Ja näin tullaan. Aika painuu alle 1:20, 1:56 oli voittajan